are not racist. Oh, no, no. It's must have. It's must have. Kalle slide. My bad, you. Nice. Vittu tää homo voltat sinä olet. Vittu se on 2. Nyt tuli ramppi vittu. Ei. Junki. Oh! Imagine, sulla on naatti vielä. Ja oi. Leeti tai pelaajata. Mä valotan No, video. joo. Ihan heitti. Lähtee nyt valot. Se on aika leveä. Ystävämme. Ihan vittu hyvät Ei valot nyt vissiin. lisää. Huhhuh. Tuplabossimäppi. Älä karkki liiku. Kaikki heittää kyllä semmoista se. Vedi sahas. Mennäänkö hakee? Run boosti. Mitä aika usia. Ui! Älä jaksa. Battle jos kai. Älä jaksa. Älä ja... Ota holoon. Valkana. Sitä on hetki kun Titan Holo on nähnyt. Mulla tuli ne kaikki tarrat ja myyty Jaa, Steam Markettiin tai vaihdettu johonkin vittu eteenpäin. Saiteleks. Jäi. Ei. Oma osa jätäis holdaa hissille. Left, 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 left! Behind! Vittuun autisti! Vaatteja heittää. Ovi vissiin. Ove ihan joo. Hutti, hutti, hutti. Oho! Joo, clean. Varakaa ryysiin, älä paskaraha. Ei oo pihalla mitään kamaa. Ei joo, ollaan hyvät tilanteet. Loput lutissa on ollut. Otti vika. Bro, why are you going save? Blue, mitä vittua? Bro, you're so fucking blue! Mid. Midi luiska. Mä tain kuolla poppiin, mä pelasin tyhmästi. Joo, Aivi. Ja vittu tää savuu. Mä en pelannut tyhmästi. Mä pelasin tyhmästi! Tossipuu suihkuilla. Tai niin väitetään Helsingissä. Ei ollut right. Niin niillä on vähän enemmän. Tai jossain muualla. Jollakin äijällä on teekkaritorneilla oma servo. Ne on ainakin ryhmässä Forssa. Oo. Anteeksi.
Olo. Sun pitäis investoida Aatu näytön telineessä. Se voisi olla kyllä ihan mukava. Se on niinku ihan vitu. Siis se on Universal. Ei väliä mimmosen laitat. Vesamontti. Jep. Universal. Semmonen Miksi se haluaa monttaa? Vesamontti on vaan semmonen Jos sä voit ruuvata sen sun pöytään kiinni sen vesi. Hei, älä heilota sitä nyt, mä lutsaan. Se on peitti, se on peitti. Nyt en luule, että Joona meitä kato. Luuleeko meikä antaa? Pistäkää valoa, pistäkää valoa. Aisun default. Tykätään se vaan. Default. Jäi. Shortti. Kon. Portalla. Mä oon vitu voittamaton. Apua. No niin Joona, mä pelaan niinku sä. Ei pysty kääntyä, kun on niin pieni senssi. Sitten Ei. Kapsi, ilikeä. Peetalo. Jesi. Kantiin mitä nää tekee. Aivan vitu huone, enää vaan juoksee läpi. Keskö mä voitin tän. Palaat se pommi. Pommi palaa. Voi vittu, mä aloitin ukon. Ramppi on sit läpi. Ukko on kertaa. Tää on kyllä unfortunata jotenkin. Saatana, mä en mahu tästä reiästä! No niin, eihän se sit. Mä oikeesti tiedän, onko näillä päivällä jokin. Yksi vielä. On päivällä ja jäi. Sori Julle, heitä takas. Oho. Vittu, heitä takas. Mitä nää säädät? Oo. Toki hyppii tonne. Joo, vittu kun ei oo kato. Voi. Mitä se ampuu? Mikä sillä oli hätää? Miten tää vissiin on. pommis? Oi! Tää tietenkin. Meno päällä. No, omalla on kyllä vittu menoa päällä, pitäis vetää vittu pitkin korvia tuommoisella. Ottaa 8 jos keräämään kiviä pellolta vittu. Ei se on vähän paska mullekin. Vissiin tuli kaveri. Oi, eikö? Täällä se on! Ei no ei se bro. Kiitti bro. Mä trovasin. Ja vielä on se ikkunatyyppi. Eikö ikkunatyyppi kuole? Paskaa. Noi vittu! Shortti. Toinen on shortti. Shortti Ei uke. teota. Crossibas. Ja kuori lähtö hoitteen. Oma sniikkaamidis. TTX. Jäi. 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 Elä nyt sillä. Mikä on se? Oi! Oh. Nariko. Levitä. Ihan oikeesti mä tarvin Jeesusta.
Mitä vittu? Joo. Se on Ivy Pop. Konnu. Näkää jos seisot. Ei vittu. Okei. Mitä se tekee? No kaikki lakaa ulos saatu. 2v1 meillä. What? Taiti. Sun vieressä. Nice. Vittu se lähti karkuun, tuntui vähän pahalta. Baby. Konnu kuul. Mä selässä. Rojolle lane. Eiköhän. Eikö tsekkaata Jon? Ei tsekkaa. Ei vittu, mä en ymmärrä. Vittu Aapo. Onko siellä... Bossi alla. Vittu Aapo, mä vihaan sun. Jon P9, Jon fucking Klassinen Aapo 1v5. Yeah! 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 Yksi kupi. 2 vihuu. Kuulit ees? Yeah! Hyvä se! Mä en nousu. Okei. Mikä varmaan se on? Nice. Aivan järkyttävä. Pala. Bossi. Midi toinen. Midi. Meppä savusta läpi. Mene savusta läpi. Sain päivän takana. Laaria vaan. Toinen vielä. Laari. Ampukaa joku seinää vähän. Mä hyppään alas. Ota. Temppelissä on Tyhmä haaste. Hyi vittu, se on mun juoksuta päähän. Tää on vitun kivaa. varmaan Kodak. Se. Nice. Ei äkätä. Tontero. Hei, tulkaa nyt joku hakee tää vitu aakko. Mä en... Vitun homo, älä heitä mulle AK tai näikin. Helpovi. Jäi Julle 2 meitä. Hyi vittu. 2 tuolla. Vitsin kaikki. Eikö siellä bossikin ampunut? Oma bossi.
Joo, no please, kiitos. Red. Se tekon. Behind you on connector. GG boys. Yeah, that's just CS2. That is insane, bro. That... No, mä laitan maidot niin. Annis yhdistelmys mennään. Ei oo savui. Jungle vielä. Bossi. Hyppää yli. Okei. CT toi. CT Junka. Bossi. Saitin tekan. Se mun alla. Joo, mun alla. Fake. Fake. Nice. Jätkä.